Hei vaan kaikille ja lämpimästi tervetuloa seuraamaan Suomen Yrittäjän etäkoulutusta. Opi ratkaisemaan yrityksesi rahoitushaasteet. Tänään käydään siis sellaisia asioita läpi, että mitä jokaisen yrittäjän pitäisi osata yrityksensä rahoittamisesta, miten rahoitus toimii liiketoiminnan kilpailuetutekijänä, mitä rahoitettavuus tarkoittaa, mitä se mahdollistaa, minkälaisia pulmia rahoituksessa yleensä on ja miten niitä voidaan ratkoa. Kouluttajana meillä tänään Petri Roininen Investor House Oyjiltä. Petri on sen toimitusjohtaja ja koulutukseltaan myöskin diplomi-insinööri. Petri on toiminut yrittäjänä useissa yrityksissä, pankin johtajana ja myöskin nyt tosiaan pörssiyrityksen toimitusjohtajana. Petri on neuvotellut ja järjestellyt 10 yritysten oman ja vieraan pääoman ehtoisia rahoituksia yli 25 vuoden ajan. Petri on myös tietokirjailija, jonka teokset ovat käsitelleet muun muassa yrittäjyyttä, talouspolitiikkaa ja asuntosektoria. Petri, ole hyvä. No niin, hyvää iltapäivää ja tervetuloa myös mun puolestani. Hienoa, että näin usein on kokenut rahoituksen ja rahoitettavuuden kiinnostavana ja liittynyt tähän iltapäiväsessioon tänään. Samalla kun meitä on 250-300 ilmoittautunut tähän, niin se on tietysti myös sellainen haaste vähän, että mistä tulokulmasta tätä teemaa käsittelee. Että jos mennään niin kuin kovin teoreettiseen rahoitusnäkökulmaan, niin se ei ole ehkä sitten kauhean niin kuin käytännön eväitä antavaa, ja sitten taas jos mennään kauhean niin kuin detaljoituun matematiikkaan tai johonkin lomaketekniikkaan, niin se saattaa taas jostain tuntua vähän turhauttavalta, niin mä mietin tätä tulokulmaa sillä, että mä koitan nyt seuraavan 3 vartin aikana ikään kuin tiivistää sen, että mitä mä oon oppinut rahoittamisesta, yritysrahoituksesta ja yritysten rahoitettavuudesta viimeisen 30 vuoden aikana. Tuossa arvioin sillä, että mä oon ehkä itse neuvotellut niin kuin tällainen niin kuin lainan ottajana tai rahoituksen saajana semmoinen 300-400 rahoitushanketta ja sitten aikanaan niin kuin pankkiirina niin tehnyt varmaan 10 000 luottopäätöstä, niin pyrkimys on taas seuraavan tunnin aikana kuvata sitä, että mikä mun tällä kokemuksella on sellaista tärkeää ja mistä uskon, että voisi olla hyötyä sitten itse kullekin. Tämä on niin kuin se tavoite, mutta että jos lähdetään liikkeelle sillä tavoin, että mietitään vähän tätä rahoitusta sillä, että sehän on periaatteessa aika yksinkertaista, että siis rahaa tarvitaan käytännössä 3 asiaan. Rahaa tarvitaan investointeihin, rahaa tarvitaan käyttöpääomaan ja sitten rahaa tarvitaan semmoisiin yllätyksiin, joita aina tulee, kaikille tulee joskus. Ja rahan lähteitä on niin kuin oman pääoman lähteet ja vieraan pääoman lähteet, eli lainat. Että tässä mielessä se on niin kuin aika rajallinen kysymys ja hallittava ja ymmärrettävä, mutta jos kysytään sitä, että mitä on yrityksen rahoitettavuus? Ajatellaan se sillä, että mikä on tärkeintä yrityksen rahoituksen saatavuuden kannalta. Ja nyt kysytään niin kuin pieni gallup tähän alkuun, että mikä mielestänne on tärkeintä yrityksen rahoituksen saatavuuden kannalta? Onko ne yrityksen hyvät tilinpäätökset? Onko se, että yrityksellä antaa hyvät vakuudet? Onko se yrityksen tulevat kassavirrat vai hyvät henkilösuhteet rahoittajaan tai pankkiiriin? Vai onko se pitkä asiakashistoria? Niin tehdään tämmöinen gallup tähän alkuun. Niin tämmöinen vanha sanonta on olemassa, niin kuin mä opin tämän joskus 90-luvulla pankkiirina, että ei rahoituksen saaminen ole hankalaa, että kaikki hyvät hankkeet saa rahoitusta. Ja nyt ihan tämä ehkä tämmöinen viimeaikainen kehitys on johtanut siihen, että on ruvennut miettimään, että onkohan se näin, saako kaikki hyvät hankkeet rahoitusta vai onko kenties tämän hyvän määritelmä jollain tavoin muuttunut. Et mun niin kuin näkemys on kyllä se, että yhä harvempi saa rahoitusta ainakaan toivomillaan ehdoilla tänään. Ja se ehkä johtuu ennen kaikkea siitä, että niin kuin tämä finanssimarkkinan globaali ja EU-tasoinen regulaatio on kiristynyt oleellisesti. Se kiristää pankkien pääomavaateita, joka taas kiristää niin kuin pankkien kykyä antaa luottoja.
se näkyy sitten ennen kaikkea tällä hetkellä, se näkyy pienten ja keskisuurten yritysten rahoitushaasteena, se näkyy rakennusalalla rakennusaikaisen rahoituksen niukkuutena. Oma arvio oli se, että viime vuonna katosi miljardi tuommoisesta rakennusaikaisesta rahoituksesta tämän johdosta. Se näkyy sitä, että monella pienemmällä paikkakunnalla on vaikea operoida ja toimia, koska se rahoitus keskittyy myös paikkakunnittain. Ja sitten se näkyy siinä, että pankeille on tullut takaisin tämmöinen kiintiöajattelu. Se lähtee tästä regulaatiosta, eli siitä, että tietylle toimialalle voidaan tänä vuonna myöntää näin paljon lainoja, ja jos se menee syyskuussa täyteen, niin sitten pitää vähän aikaa odotella. Tässä on pikkasen sellaista 70-luvulle paluuta tässä kiintiömaailmassa. Samaan aikaan pitää ymmärtää se, että meidän Suomessa toimivat pankit on hirveän hyvässä kunnossa, ne on ammattitaitoisia, ne on osaavia. Tämä on yksi meidän yksi vahvuus tällä hetkellä ja tosi tärkeä asia. Mutta yhtä kaikki niin rahoitus on tiukkaa. PK-yritysbarometri syksyllä kertoi aika selkeästi siitä, että yritysten kassat on tiukoilla ja käyttöpääoma tai rahoitustarve on tosi isossa kasvussa. Meidän on helppo ymmärtää se muun muassa tämän koronavaikutusten takia ja siitä lähtien, että korona, yleensä kun rahoituskriisit ui sisään, ne tulee taseen kautta sillä, että rahoituksen saatavuus vaikeutuu, mutta tällä kertaa se tuli liikevaihdon kautta, tuloslaskelman kautta ja aiheutti akuutin käyttöpääoman rahoitustarpeen. Mutta tämä tarkoittaa sitä, että yhä harvempi saa rahoitusta ainakaan toivomillaan ehdoilla. No, meillä on tulokset valmiina. No niin, katsotaan tuloksia. Näyttää siltä, että suurin osa oli sitä mieltä, että yrityksen tulevat kassavirrat olisi tärkein. Ja sitten siellä on yrityksen hyvät tilinpäätökset sen jälkeen, eli tuonne yrityksen tulevat kassavirrat, niin 57% vastasi sinne sen, ja sitten tämä yrityksen hyvät tilinpäätökset 23%, yrityksellä on antaa hyvät vakuudet 17%, hyvät henkilösuhteet rahoittajaan 3% ja pitkä asiakashistoria pankissa 1%. Okei, joo, toinen on mielenkiintoinen tulos. Mä eilen soitin läpi niin kuin kaikki keskeiset liikepankit ja kysyin pankinjohtajilta tämän saman kysymyksen. Ja kaikista näistä, kenen kanssa mä keskustelin, niin kaikki sanoi, että kaikkein tärkein on, kuinka ollakaan, yrityksen tulevat kassavirrat, aivan niin kuin tässäkin oli 57%. Niin pankkiirien keskuudessa se oli tällä pienellä mutta sitäkin niin kuin merkittävämmällä joukolla niin 100%. Itse jotenkin ajattelin sillä, että varmaan joskus kauan sitten 80-luvulla henkilösuhteet oli tosi tärkeitä. Sitten ehkä 90-luvun laman jälkeen tuli niin kuin tilinpäätökset ja vakuudet keskiöön, mutta tänään niin mitä enemmän niin kuin, pankkien kanssa asioin ja rahoittajien kanssa asioin, niin sitä enemmän keskustellaan juuri näistä tulevista kassavirroista. Ei ainoastaan niin kuin kokonaislukuina, vaan niin kuin hyvin tarkkaan pilkottuina, että mikä se asiakaskunta on, kuinka pitkät sopimukset, kuinka ennustettavat ne kassavirrat on, minkälaiset on kiinteät kulut, minkälaiset muuttuvat kulut, voidaanko niitä sopeuttaa. Mun mielestä niin tämä oli hyvä kysely, hyvä vastaus, hyvä tulos, erittäin hyvin ollaan liikkeellä ja jäljellä. Yrityksen tulevat kassavirrat on se kaikkein keskeinen asia, noin muutkin pitää olla kunnossa. Jos ne ei ole kunnossa, niin ei onnistu eikä toimi, mutta tuon kassavirtojen merkitys kasvanut koko ajan. No, tavallaan jos palataan vähän tuohon mitä tuossa kuvassa on, niin tämä on sillä lailla mielenkiintoinen tilanne, että korko on 0. Mä olin joskus 90-luvulla pankkiirina ja oli euro tulossa ja mä kiersin puhumassa eurosta eri paikoissa ja sitten mä olin Tampereen työväen talolla ja niin kuin nuorena pankkiirina meuhkasin siinä niin kuin euron tulemisesta ja sen vaikutuksesta. Ja sitten siellä oli yksi takarivissä sellainen vähän niin kuin havukka-aho-ajattelija-tyyppinen filosofi, joka kysyi, että sanoppas meille, että mitäs jos korko poistettaisiin maailmasta. Ja mä sanoin, että no, olipas kysymys, että tuommoista nyt voi tapahtua, mutta sitten kaveri vaan intti, että mitä jos? Mä sanoin, että jos poistettaisiin, niin varmaan se johtaisi siihen, että kun raha olisi ilmasta, niin osakkeiden ja asuntojen hinnat kohoisi tosi korkealle. Ja sitten toisaalta taas tulisi vähän sellainen kysymys, että kannattaako sitä rahaa nollakorolla kellekään lainata, että rahan saanti voisi vaikeutua. Mutta ei toi kyllä mahdollistua, mutta tänään me ollaan siinä.
raha on lähes ilmasta niille, jotka sitä saa, mutta ei siinä vielä kaikki. Sen lisäksi reaalikorko on negatiivinen, eli inflaatio on suurempi kuin korkotaso, joka on siis niin kuin tietysti lainanottajan unelma, jos näin voisi sanoa. Samanaikaisesti, niin kuin mä sanoin, suomalaiset pankit on hyvässä kunnossa ja halukkaita rahoittaviin menestyviin yrityksiä ja yrittäjiä, ja koko ajan tulee lisää elvytysrahaa. Tämä on niin kuin toisaalta sellainen, niin kuin, joka pystyy, niin voiko tämän parempaa tilannetta olla, jos vähän kärjistää. Eli tavallaan niin kuin, tässä on niin kuin sekä että polarisoitunut tilanne, ja nyt niin kuin tämän johdosta on hirveän tärkeää, että osattaisiin kaikki kehittää sitä omaa firmaa ja sen rahoitusta sillä, että rahoituksesta voisi tulla kilpailuetu tässä tilanteessa. Sillä tavoin, että me ei oltaisi siinä päässä, jossa niin kuin rahoitusta ei saada, vaan me oltaisiin siinä päässä, joka olisi hyvin rahoitettavaa ja joka pystyisi rakentamaan liiketoimintaansa sen rahoituksen päälle sillä tavoin, että se rahoitus olisi oikeasti kilpailuetu. No, miten se olisi mahdollista? Niin minulla on tässä 4 tällaista hypoteesia, väitettä. Näistä siis, nämä on niin kuin väitteitä, nämä ei ole faktoja. Näistä voi olla eri mieltä. Voi olla, että joku voi olla sitä mieltä, että joku ei pidä paikkaansa, joku voi olla sitä mieltä, että joku muu asia on paljon tärkeämpi. Mä koitin niin kuin tiivistää tähän sen niin kuin, miten mä näen tällä hetkellä maailmana. Niin ensimmäinen on tärkeä asia on se, että pitäisi määrittää semmoinen liiketoimintamalli, joka sopii omiin resursseihin, omiin rahoituskykyihin. Palataan siihen kohta. No sitten toinen asia on sen niin kuin liiketoimintamallin sisällä niin rakentaa nämä äsken todetut 57% piti tärkeimpänä ennakoitavia tulevia kassavirtoja, että niiden ymmärtäminen ja rakentaminen. Ja sitten tulee tämä niin kuin, että jos nämä asiat osataan, niin siitä voi tulla kilpailuetu, joka voi auttaa kasvattamaan, kehittämään yhtiötä, tekemään sitä kannattavammana. Ja sitten 4. asia, että vaikka tuossa niin kuin, ikään kuin tuossa kyselyssä ehkä vähän äsken henkilösuhteita ei niin tärkeinä pidetty, mutta tosiasiassa se on mitä suuremmassa määrin luottamuskysymys, ihmisten välinen luottamuskysymys. Ja sen takia niin kuin pankki on, tai rahoittaja, sanotaan näin, rahoittaja on yrittäjän ja yrityksen tärkein kumppani. Palataan tuohon kysymykseen kohta, että kuinka semmoista kumppanuutta rakennettaisiin. Näistä teemoista niin lähdettäisiin kehittämään tätä. Ensin tämä liiketoimintamallin näkökulma. No, joka alalta voidaan löytää vähän erilaisia, vähän niin kuin saman osaamisen ja saman alan ympärille erilaisia liiketoimintamalleja. Tähän mä olen piirtänyt kiinteistö- ja rakennusalan liiketoimintamalli, tämmöisen nelikentän. Kiinteistö- ja rakennusala sen takia, koska me toimitaan ja toi on meille tuttu. Ja tuossa tällä alalla on sellaisia toimijoita, jotka keskittyy hankkeisiin, osa niistä tekee niitä, niin kuin urakoitsijat, aliurakoitsijat, konsultit, välittäjät, ja osa omistaa niitä, niin kuin gründerit, rakennuttajat, developerit, ne niin kuin, omistaa, vaikka rakennuttaa kerrostalon ja myy sen sitten. No, sitten on toisaalta toimijoita, jotka ei niinkään ole niin kuin yhden hankkeen ympärillä, vaan niiden liiketoiminta muodostuu isosta määrästä vaikka rakennuksia, asuintaloja, kerrostaloja, eli tästä kannasta. Niitä on rahastoyhtiöitä, kiinteistörahastoyhtiöitä, kiinteistövarallisuuden hoitajia, isännöitsijöitä ja niin edelleen. Ja sitten on myös sellaisia tahoja, jotka omistaa ne mökit, eli kiinteistösijoittajia. Ja niin kuin jokaisessa näissä niin kuin liiketoimintamallissa niin tämä pääomavaade on ihan erilainen. Tuolla vasemmassa alanurkassa niin pääomavaade on pienimmillään. Siellä ei tarvita kuin käytännössä vähän käyttöpääomaa. Sen sijaan tuolla oikeassa yläkulmassa niin se on äärettömän pääomaintensiivistä ja itse asiassa on niin kuin, kansainvälistynyt tosi nopeasti ja siellä toimii myös niin kuin kansainvälinen suurpääoma ja muuttaa pelisääntöjä erittäin nopeasti. Ja tässä kentässä pitäisi löytää sitten semmoinen liiketoimintamalli, joka on omille taskuille mahdollinen kulloinkin. Me on niin kuin edetty tässä maailmassa niin kuin Investors Housena sillä, että kun mä perustin Investors Housen, niin mä olin niin kuin yhden pörssiyhtiön Suomen maajohtaja toissa vuosikymmenellä. Tuli finanssikriisi, tuli Lehman Brothersin nurinmeno ja sitten kuinka ollakaan, niin
tämä yhtiö päätti vetäytyä Suomesta. Ja no, mä olin sillä vähän valmistautunut siihen ja ehdotin, että jos mä ostasin osan niistä liiketoiminnoista, mutta en pystynyt tietenkään ostamaan niitä pääomaintensiivisiä, mutta ainoastaan ne, mitkä oli tuolla vasemmassa alanurkassa, ne niin kuin vähän konsulttityyppiset liiketoiminnat. Lähdettiin siitä liikkeelle, ruokahalu kasvoi syödessä, siirryttiin tuonne oikeaan alakulmaan, ruvettiin tekemään rahastoyhtiönä liiketoimintaa, se vaatii jo pikkasen enemmän pääomia, ja sitten viime vuosikymmenen puolivälissä niin hakeuduttiin tuonne oikeaan yläkulmaan kiinteistösijoittajaksi, jollainen me hyvin pitkälle tänäänkin ollaan. Tänään kuitenkin, niin kuin mä viittasin äsken, niin kansainvälinen pääoma on tullut erittäin vahvasti Suomenkin markkinoille, ja näillä lihaksilla on erittäin haasteellista kilpailla maailman suurimpien Morgan Stanleyen tai muiden kanssa, niin sen takia me nyt taas vaihteeksi ollaan sitten etsimässä vähemmän pääomaa sitovaa liiketoimintaa, eli meidän kasvuvektorit osoittaa tuonne vasempaan yläkulmaan, tuonne gründerin rakennuttajasuuntaan sekä sitten tuonne kiinteistövarallisuudenhoitajasuuntaan. Eli tämä elää koko ajan ajassa ja koko ajan pitäisi löytää sellainen omille taskuille mahdollinen, omille rahoitusresursseille mahdollinen liiketoimintamalli. Liiketoimintamalleja niin kuin eri aloilla on tosi monenlaisia ja ne niin kuin sitoo hyvin eri tavoin niin kuin pääomaa. Jos me ajatellaan vaikka sellaista kuin hotellia, joka nyt tuossa on ekana, niin ei ole kauhean kauan aikaa, kun hotelli, se joka toimi hotellibisneksessä, niin se omisti hotellin ja se omisti sen operaattorin ja se hoiti sen myynnin ja kaiken itse. Tänään se liiketoiminta on niin kuin jaettu parhaimmillaan 7 osaan, josta jokainen niin kuin on rahoituksellisesti hyvin erilainen. Siellä on yksi taho, joka omistaa sen tontin, toinen, joka omistaa sen rakennuksen, kolmas, joka ylläpitää, kehittää sitä rakennusta, 4, joka operoi sitä hotellitoimintaa, 5, joka myy sille hotellioperaattorille sen brändin, vaikkapa Kalastajatorppa niin on muistaakseni Scandikin operoima, ja sitten on näitä alustoja, niin kuin Booking.com tai Trivago ja alustojen alustoja. Eli se niin kuin jakaantuu 7 ja niillä on kaikilla erilaiset pääomavaateet. Ja tämän löytäminen, että se oma osaaminen puetaan sellaiseen liiketoimintamalliin, että siihen on hyvät rahoitukselliset resurssit, niin se on niin kuin yksi viisauden alku ja sen myöntäminen, että se voi muuttua ajassa. Alustatalous tarjoaa tällä hetkellä siihen ihan huikeat esimerkkejä, mutta ei mennä niihin nyt. No sitten jos niin lähdetään miettimään näitä kassavirtoja ja niin kassavirtojen ymmärrystä ja otetaan ihan niin alkava yhtiö, niin yksi sellainen niin kysymys, mikä niin on tietynlainen sudenkuoppa, niin on tämän niin verotuksen ymmärrys ja veron kassavirtojen ymmärrys. Mä otin tähän tämmöisen niin keisin. Tämä on niin puolitodellinen keisi, tässä on vähän niin nimin muutettu ja sellaista. Tämä on niin yhtiö, joka toimii yritysten toimitilan välittäjänä, eli etsii ja välittää yrityksille toimisto- tai liiketiloja. Uusi yritys perustetaan, perustaja plus yksi henkilö, yhdelle henkilölle 3 tonnia, omistajan palkka 2 tonnia, tarvitaan vähän pääomaa, pyörittää sitä 10 tonnia omaa, 10 tonnia lainaa asuntovakuutena. Eka vuosi menee hyvin, liikevaihto 100 000, 10% tulosta, siitä voisi vaikka maksaa vähän osinkoja yrittäjälle. Hyvä, mutta miten tämä näyttäytyy, kun tuodaan niin nämä kassavirrat tähän, niin tämmöinen toiminta, joka on arvonlisäverollista toimintaa, siellä ei ole juurikaan alvipoistoja, niin tuosta 100 tonnin laskutuksesta alvi 0, 124 alvillisena, niin arvonlisäveroihin meni 21 tonnia, palkkaveroihin, sivukuluihin 42 tonnia, yhteisöveroon 2 ja sitten vielä jos osinkoa maksetaan, niin siihen vähän, niin 66,5 tonnia oli niin kuin verot. Ja sitten kun osa asiakkaista maksaa vähän hitaasti, osa jopa osa 30 päivää, osa jopa 45 päivää, niin huomataan, että myyntisaamisissa on kiinni 20. Eli lopputulos on kassavirta mielessä se, että business on hyvin liikkeellä, mutta kassavirta mielessä rahaa ei näy, koska raha on toisaalta mennyt tänne verottajalle ja toisaalta se on sitten kiinni myyntisaamisissa. Ja
tässä tilanteessa todennäköisesti niin kuin tarvitaan jopa vähän lisää lainaa. Ja erityisesti jos niin kuin, haetaan kasvua, niin tarvitaan nopeasti lisää lainaa. Tästä keisistä on myös niin kuin kuvattuna vuosi 2. Se löytyy tuossa alhaalla lukevasta blogista, joka löytyy Suomen yrittäjien sivulta. Mutta niin toi keisi päätyi siihen, että tämä yrittäjä, joka tavoitteli erittäin nopeata kasvua, niin lopulta joutui ottamaan lainaa voidakseen maksaa veronsa, vaikka se toiminta oli kannattavaa. Ja tämän kassavirtojen ymmärrys on niin äärettömän tärkeää ja itse asiassa niin kuin useasti hyvin myös niin kuin de facto aliarvostettua ja kuitenkin muodostaa tosi ison osan tuosta elämästä, niin sitä kannattaa enemmän kiinnittää huomiota. Jos vielä mennään niin kuin tähän kassavirtaan vähän ja tähän käyttöpääomaan tarkemmin, niin tässä on myös niin kuin 2 tämmöistä niin kuin rakennusurakoitsijaa, tämmöinen reaalimaailman keisi. Rakennusurakointi ei sinänsä tarvitse kauhean isoja pääomia, siinä niin kuin tehdään tilaustyötä rakennuttajalle, ei tarvitse omistaa sitä kiinteistöä missään vaiheessa, tehdä työsuoritus talon rakentamiseksi. Pääomaa sitoutuu jonkun verran niin kuin yhtiön niin kuin infraan, työkaluihin, koneisiin, laitteisiin ja sitten sitoutuu käyttöpääomaan. Se, mihin sitoutuu paljonkin pääomaa, on erilaiset takuut, urakkatakaukset, jotka tyypillisesti on sitten niin kuin 10% urakkahinnasta ja takuajan 2 vuoden mittaiset takaukset, jotka on 2%. Ja näitä voidaan sitten joko pankkitakauksilla tai sitten niin kuin rahalla tehdä näitä niin kuin takauksia, ja ne on niin kuin aika iso osa tätä rahoituselementtiä tämmöisessä. Tässä on 2 yhtiötä, niin kuin toinen on niin kuin vähän niin kuin nuukamalli, ja toinen on sitten vähän niin kuin leväperäisempi malli. Näillä on niin kuin Niilo ja Raimo nimet tässä, ja molemmat tekee 500 000 liikevaihtoa, samanlaista 10% käyttökatetta, ja maksaa sitten veronsa ja tekee tulosta. Ja nyt jos niin kuin kysytään, että miten nämä rahoituksellisesti ja kassavirallisesti käyttäytyy, niin tullaan tämän näköiseen lopputulemaan, jossa rahoitustarve samanlaisessa bisneksessä riippuen siitä, miten nämä kassavirrat hallitaan, niin on 8-kertainen tässä toisessa verrattuna toiseen. Siis 8-kertainen, ei niin kuin 30% tai 50% enemmän, vaan 8-kertainen. Ja tämä niin kuin perustuu siihen, että molemmilla on samanlaiset alkuinvestoinnit, molemmilla on samanlaiset varastot, mutta sitten niin kuin ostajan myyntiehdot pystytään rakentamaan niin kuin vähän eri tavoin. Tässä on niin kuin semmoinen ajatus, että toinen pystyy saamaan niin kuin 7 päivän maksuajalla rahat sisään, toisella 30 päivän maksuajalla, toinen pystyy ostolaskuista neuvottelemaan maksuaikaa, toinen joutuu maksamaan heti. Ja sitten edelleen täällä takauspuolella, niin toisella on luottoa pankissa tai luottovakuuttajassa ja pystyy takauksilla järjestämään urakka- ja takuaikaiset ja toinen joutuu käyttämään rahaa, niin tämä ero muodostuu näin isoksi. Ja nyt on niin kuin helppo mieltää se, että kumpi on niin kuin tiukemmalla, toisella on rahat maailmalla, toisella on rahat kassassa, kummalla on niin kuin enemmän pelitilaa, jos tulee niin kuin onnistumisia, kasvumahdollisuuksia, tai jos tulee niin kuin epäonnistumisia ja heikkoja hankkeita, niin kummalla on parempi riskinsietokyky. Eli tämä niin kuin tämän rahoituspohjan rakentaminen sillä tavoin, että on pelitilaa, on äärimmäisen tärkeää, ja tämä konkretisoi sitä. Nyt jos lähdetään tätä miettimään sillä tavoin, että kilpailuetuna rahoitus. Entäs jos lähdettäisiin oikein kunnolla tavoittelemaan kasvua? Ajatellaan, että 500 000 sijaan niin haettaisiin 5 miljoonan liikevaihtoa, että pyrittäisiin tekemään tämmöistä niin kuin pienestä urakoitsijasta vähän tämmöinen niin kuin keskisuuri urakoitsija. Käyttökatteet, vero, kaikki samalla tasolla. Ja jos nämä liiketoimintamallit ja tämä niin kuin tämän käyttöpääoman rahoituksen hallinta on samanlaista, niin me tullaan tämmöisiin tilanteisiin. Tämä ero, joka oli äsken 8-kertainen, kasvaa.
se kasvaa sen takia, koska täällä myyntisaamisostopuoli, myyntisaamiset ja ostolaskupuolella sen paino kasvaa, kun liikevaihto kasvaa. Niin tähän syntyy siis niin kuin 2-5 miljoonan liikevaihdon omaavalla yhtiöllä niin rahoitustarpeeseen syntyy 1 miljoonan euron ero. Nämä toimii siis täsmälleen samalla tavalla, mutta toisella on käytännössä milli enemmän kassassa rahaa kuin toisella. Ja niin kuin on niin kuin helppo ymmärtää se, että tämä toinen pystyy rakentamaan tällä rahoitusmallilla, tämä toinen, eli tässä tapauksessa tämä Niilo, pystyy rakentamaan tällaista kasvua, mutta tämä toisen, eli tässä tapauksessa Raimon, niin mallilla se kasvun rakentaminen ei ole mahdollista, koska jossain vaiheessa niin kun rahoitusta ei ole saatavissa. Se bisnes ei ole rahoitettava samalla tavalla kuin tämä Niilon bisnes. Ja me tullaan tässä tullaan niin kuin hyvin konkreettisesti just tuohon niin kuin alussa esiin tulleisiin kassavirtoihin. Kassavirtojen hallinta on niin kuin tässä kaiken niin kuin A ja O. No, miten sitten niin kuin tämmöistä niin kuin millin eroa pystyisi hoitamaan? Ja käytännössä niin kuin miten pienentää käyttöpääomaan sitoutuvaa rahoitusta, eli vapauttaa rahaa itselle. Toi on tietysti kaikkein olennaisin, toi osto- ja myyntiehtojen hallinta. Se on niin kuin neuvottelutaitoa, se on liikesuhteita, se on osaamista, se on montaa muuta, se on myös tahtolajia. Ja siinä on tiettyä niin kuin asiakasvalintaa ja toimittajavalintaa, ja sitten siinä on myös historia taakkaa tai ansiota mukana. Se on niin kuin tärkeää. Ja jos se unohdetaan hetkeksi, niin sitten on 2 muuta hyvin tärkeää asiaa. On laskusaatavien myynti, eli tuossa tilanteessa niin tämä niin kuin Raimo voisi hyvin myydä ne isot saatavansa jollekin rahoitusyhtiölle. Se vaatii sitä, että asiakas on uskottava ja montaa muuta, mutta niin kuin pelkästään sillä laskusaatavien myynnillä, niin tuossa äskeisessä keisissä niin tämä Raimo pystyy irrottamaan puolet siitä maailmalla olevasta 1 miljoonasta eurostaan omaan kassaan. Hän maksaa siitä jonkun verran, mutta yhtäkkiä hänellä on tilanne, että hänellä onkin pysyvästi 500 000 enempi kassassa rahaa, joka niin kuin auttaa nukkumaan paremmin. Sitten se antaa niin kuin ihan erilaiset neuvottelumahdollisuudet tavarantoimittajien suuntaan ja niin edelleen ja niin edelleen. Rahan kierto, kassavirta. No sitten jossain toisissa bisneksissä se voi olla factoring nimellä kulkevaa niin kuin laskusaatava rahoitusta, jossa siirretään laskutus- ja myyntisaatavat rahastoyhtiölle. Toki on myös mahdollisuus lainata rahaa vaikkapa pankista. Nyt jos tässä keisissä tämä Raimo lähtee lainaamaan sen rahan pankista lainaa ja saa sen 500 000 tai 1 miljoonaa sieltä rahnaa ja sitten käyttää sen lainatakseen sen taas maailmalle muualle, niin silloin hän toimii vähän niin kuin itse pankkiirina siinä, että sekin on mahdollista, mutta liiketoiminnallisesti se ei ole kauhean järkevää. Tilanne näyttäytyy myös toisinpäin. Jos ajatellaan tätä rahoitusosaamista kilpailuetua, niin jos kasvun sijaan käykin niin, että kannattavuus heikkenee, tulee vaikka yksi iso tappio, mikä esimerkiksi rakennusurakoitsijoille hyvin usein tapahtuu. Joskus niin kuin on jopa niin, näkee, että on vähän niin kuin toistuvasti, että vuosi oli muuten hyvä, mutta sitten tuli se yksi tappiollinen keisi, joka vei tappiolle koko vuoden. Nyt jos kysytään, että kumpi näistä niin kuin kestää, nämä on niin kuin samaa liikevaihtoa ja samaa kannattavuutta tekeviä yhtiöitä, mutta kumpi kestää paremmin tappioita tai kumman riskin kantokyky on parempi, niin huomataan, että ollaan ihan eri tilanteissa, kun jos toisella on niin kuin rahoitustarve lähtökohtaisesti 0 ja toisella milli, ja sitten jos tulee 200 000 tappio ja tarvitaan niin kuin rahaa jostain kattamaan sitä, niin varmaankin on niin, että tässä tapauksessa Niilon on kohtuullisen paljon helpompi löytää se rahoitus 0 puhtaalta pöydältä kun taas toisen niin kuin tilanteessa, jossa raha- ja velkapiikki on jo kohtuu iso. Samoin tulee se kysymys niin kuin sekä yrittäjäomistajan että myös pankin näkökulmasta tai rahoittajan näkökulmasta, että
niin kuin mielellään rahoitetaan niin kuin hyviä hankkeita ja laitetaan niin kuin hyvää rahaa hyvän perään, mutta missä vaiheessa tulee se kohta, jossa niin sanotusti ei enää haluta laittaa hyvää rahaa huonon perään, eli ei pelätään, että tappiot vaan syvenevät ja joudutaan niin kuin entistä syvempiin ongelmiin. Tämä on niin kuin iso kysymys tässä. Edelleen tämmöisessä samanlaisessa niin kuin kaksi rakennusurakoitsijaa tilanteessa niin voi avautua tilanteita, että joku haluaa luopua kilpailijoista omistuksesta, tulee mahdollisuus ostaa vaikkapa samankokoinen yhtiö, sanotaan niin kuin tuollaisella perushinnoittelulla 3 kertaa käyttökate 1,5 miljoonaa. Nämä kaksi yhtiötä, jotka on siis samankokoisia ja samaa kannattavuutta tekeviä, mutta eri tavoin rahoitettuja, niin heillä on ihan erilaiset tilanteet ja mahdollisuudet ostaa tämmöinen kilpailija pois markkinoilta, kasvaa yrityskaupalla ja sitten vielä edelleenkin niin se, joka on tottunut hallitsemaan kassavirtoja, osaa sen rahoituksen ja kassavirtalaskennan ja hallitsee sitä ja on niin kuin kiinnostunut siitä, niin sehän niin kuin ennen rahoittajan pakeille menoa niin laatii niin sanotun proforma-laskelman, eli laskelman siitä, että jos omistaisimme tämän yhtiön nyt, niin miltä meidän yhteinen business näyttäisi. Ja sitä kautta niin kuin ennakoi sitä kassavirtaa, ja silloin niin kuin rahoituskeskustelukin on ihan erilainen kuin jos menee vaan kylmiltään keskusteluun ja sanoo, että haluaisimme näin paljon rahaa ostaaksemme tuon yhtiön. Sitten tässä korostuu myös se, että jos nämä kaksi eri yhtiötä ostaisi tuon kilpailijan ja upottaisivat sen omaan toimintamalliinsa, niin tämä toinenhan pystyisi tekemään sen ilman käyttöpääomatarpeen kasvua, toinen taas niin kuin käytännössä kaksinkertaistaisi käyttöpääomatarpeensa, jolloin siis kauppahinnan lisäksi pitäisi arvioida sinne niin kuin 1 miljoonaa euroa investointia käyttöpääomatarpeeseen, jolloin se kokonaisinvestointi ei olisikaan 1,5, vaan se olisi 2,5. Ja niin kuin tämmöiset kysymykset tulee niin kuin yrityskauppaneuvotteluissa tosi niin kuin merkitykselliseen asemaan, että ymmärretään se, että mitä se liiketoiminta tulevaisuudessa on, kun nämä yhtiöt yhdistetään. No, nyt me eletään sitten sellaisessa tilanteessa, sellaisessa maailmassa, jossa ollaan poikkeusoloissa. Tämä on niin vaikea asia ja vaikea kysymys, mutta meillä on niin kuin edelleen tällä hetkellä niin kuin tämä niin kuin 8-päiväissuoja, eli tämä niin kuin konkurssiuhkaisen maksukehotuksen suoja päällä. Jonkun käsityksen mukaan se olisi loppumassa tammikuussa lopussa. Mä en tiedä, mikä se tilanne on, onko se jatkumassa. Sitä jatkettiin kerran tuosta lokakuulta tammikuuhun. Totta ja ihan varmaa on se, että kun niin kuin laskutus tyrehtyy, niin monet alat on ongelmissa ja monet yrityksillä on niin kuin tosi tiukka paikka. Mä viittasin tuossa äsken johonkin tilastoon, jossa sanottiin, että tämmöisiä nukkuvia yrityksiä, no, taisi olla Hesarissa 2 päivää sitten, niin, että tämmöisiä nukkuvia yrityksiä, niiden määrä on kasvanut. Nukkuvalla yrityksellä tarkoitetaan sitä, että niille ei tule laskutusta mistään. Niin niitä oli 4% vuosi sitten Suomen vajaasta 300 000 yrityksestä, 4%. Nyt niitä oli 16%. Se on siis 12 prosenttiyksiköllä kasvanut. Se on 35 000 yhtiötä. 35 000 yhtiötä, jotka vuosi sitten laskuttivat asiakkailtaan, niin nyt eivät laskuta. Ja silloin, jos se, niin se liikevaihto, eli sisään tuleva kassavirta tyrehtyy, niin ollaan kyllä niin kuin tosi vakavan paikan edessä. Ja nyt meillä voi tulla tänä keväänä erittäin suuria haasteita tämän kanssa. Ja silloin tavallaan niin kuin tullaan rahoituksellisesti siihen kysymykseen, että jos uskotaan siihen liiketoimintaan, niin millä keinoilla sellainen yhtiö voidaan pelastaa. Lehdestä on ehkä luettu niin kuin Stockmannin yrityssaneeraushanketta. No, Stockmann on iso yhtiö, se on monimutkainen yhtiö. Suurin osa niin kuin meidän kaikkien yhtiöistä on paljon erilaisia ja ne on niin kuin tavallaan toisenlaisilla keinoilla pelastettavissa. Mä otin tähän yhden tällaisen esimerkin, joka on onnistunut operaatio. Ja se lähtee niin kuin siitä, tämä on graafisen alan yhtiö, jossa oli vähän niin kuin, ehkä se omistaja oli ehkä vähän niin kuin
jos nyt sanon persoonana ehkä vähän samankaltainen kuin tuo äskeisen esimerkin, tämä rahaa on Raimo. Ja sitten se johti siihen, että vaikka firma sinänsä oli hyvä liikeidea ja tuotteet ja asiakkaat ihan laadukkaita ja näin, niin se tahtoi se niin kuin nimenomaan se kassavirta olla aika niin kuin holtiton. Ja sitten kun tämä tilanne niin kuin eskaloitui, niin kassa oli tyhjä ja osakeyhtiön oma pääoma negatiivinen ja sitten oli alvit ja työnantajamaksut rästissä. Paha tilanne, rahoitettavuus erittäin heikko niin sanotusti. Lisää omaa pääomaa tarvittaisiin, mutta sitten omistajalla ei ollut joko kykyä tai halua siinä kohdassa sitä mielellään irrottaa mistään ja käteistä ei ollut. No sitten siinä niin kuin neuvoteltiin ja haettiin ratkaisua ja löydettiin sitten semmoinen ratkaisu, että omistaja otti lainaa tiettyjä vakuuksia vastaan, sijoitti sen yhtiön omaan pääomaan, sitä kautta oma pääoma vahvistui. Silloin pankkikin pystyi sitten lainaamaan sinne hieman lisää rahaa, ja näistä siis yhteensä yrityksen likviditeetti parani 150 000, jolla voitiin niin kuin akuutimmat rästit hoitaa pois. Samassa yhteydessä tehtiin käyttöpääomaremontti, eli tämän yhtiön toimintamalli muutettiin tuosta lainausmerkeissä rahaa on Raimosta siihen nuukaniiloon, ja tiettyjä omaisuuseriä myytiin pois ja vuokrattiin takaisin, ja sitten tehtiin koko pakettia koskeva rahoitussopimus. Ja tällaisella operaatiolla, johon siis käytännössä käytettiin niin kuin 150 000 rahaa, niin pystyttiin tämä yhtiö ja sen liiketoiminta niin sanotusti pelastamaan. Tässä ehkä niin kuin olennaista oli se, että siinä oli A, monia toimia, ja sitten B, siinä oli niin kuin kaikki tahot yhdessä. Et siinä syntyi se luottamus ja siinä syntyi se, että nyt laitetaan tämä kuntoon perhana. Se myös toteutettiin ja kummatkin teki sen, mitä lupas. Ja toi tarina päättyi niin kuin sillä onnellisesti, että se onnistui, kasvoi, kehittyi ja sitten lopulta se vielä niin kuin löysi sitten niin sanotusti hyvään hintaan uuden kodin. Kaikki oli tyytyväisiä. Mutta otsikossa lukee koskaan ei ole liian myöhäistä. Mun mielestä niin tärkeää se, että pitää taistella, mutta pitää olla myös lupa luovuttaa silloin, kun on niin kuin mahdoton tilanne. Mutta että jos tilanne ei ole mahdoton ja on halua, niin varmasti kaikki on niin kuin tehtävissä. Jokaiselle yhtiölle löytyy joka hetkenä niin kuin paras mahdollinen rahoitusrakenne, jos vaan halutaan. Sitten Heidi, toinen kysely. Nyt niin kuin, jos kysytään, että rahoitettavuus, niin kenen tästä pitäisi vastata yrityksen rahoitettavuudesta? Onko tämä niin kuin omistajan vastuulla? Onko tämä osakeyhtiössä hallituksen vastuulla? Onko tämä toimitusjohtajan hommaa? Onko tämä sellainen, että yhtiötä hyvin tunteva talousjohtaja vastaa tästä? Vai onko tämä, tuossa lukee näköjään kohta 2 kertaa kohta 3, mutta kohta 5 ulkoistetun konsultin hommaa. Mitäs mieltä tästä oltaisiin? Jatkettaisiin tähän niin kuin teemaan niin kuin rahoittajasuhteista ja siitä, että minkälainen se pitäisi olla. Niin tämä väitehän oli se, tai hypoteesi, että rahoittaja on niin kuin tärkein kumppani, siis yrittäjän tai omistajan tai yritysjohdon tärkein kumppani on rahoittaja. Ja silloin jos me uskotaan tähän, niin silloin pitäisi niin kuin ymmärtää se, että mikä se rahoittajan logiikka on. Mikä on luotonannon logiikka? No se on niin kuin tietysti se, että halutaan saada se raha takaisin ja sille niin kuin kohtuullinen tuotto. No silloin, jotta niin kuin voidaan enemmänkin kuin vaan haluta, että voidaan niin kuin uskoa siihen, että se saadaan ja tehdä niin kuin rationaalisia päätöksiä, niin silloin tullaan just tähän niin kuin uskottaviin tuleviin kassavirtoihin ja niiden arviointiin. Sen takia se on niin tärkeää. Tämän luotonannon logiikkaan liittyy myös se, että pankit ei ole huvikseen niin kuin tiukkoja ja tarkkoja, vaan niin kuin heidän kannaltaan se tilanne näyttäytyy sillä, että
että yksi huono luottopäätös, josta tulee luottotappio, niin se voi viedä niin kuin parhaassa tapauksessa jopa niin kuin kymmenien niin kuin hyvien tulokset. Siis se luottotappion merkitys on niin voimakas, että rahan lainaaminen on ihan erilaista kuin sijoittaminen, koska sijoittamisessa on aina niin kuin mahdollisuus, että se pääoma-arvo kasvaa, vaikkapa pörssiosakkeen arvo nousee, mutta luotonannossa niin se voi ainoastaan laskea luottotappion myötä, se ei koskaan nouse. Se on niin kuin hyvä ymmärtää se, että mikä on kumppanin rahoittajan logiikka. Hän haluaa saada rahat takaisin ja hän haluaa niin kuin varmistua siitä. Ja me ollaan niin kuin toistan itseäni, mutta siinä mielessä onnellisessa asemassa, että Suomessa toimii vakavaraisia ja hyvin johdettuja pankkeja, jotka osaa asiansa ja on pitänyt ne kunnossa. Se on hirveän tärkeää myös niin kuin yrityksen kannalta, että häntä rahoittava pankki on vakavarainen, ennustettava ja kykenevä toimimaan myös vaikeina aikoina. No, nyt niin olisi tuloksia. Jaha, no niin, katsotaan sitten kerran. Täällä näyttää siltä, että 35% on ollut sitä mieltä, että hallituksen tulisi vastata, 30% omistajan, 29% toimitusjohtajan, 5% talousjohtajan ja 1% ulkoistetun konsultin. Joo. Tämä on myös niin kuin tosi niin kuin hyvä vastaus, että siis niin kuin, varmaan sillä tavoin, että tätä rahoitettavuudesta pitäisi vastata sen tahon, joka vastaa strategiasta. Strategiasta useimmiten vastaa niin kuin hallitus osakeyhtiössä. Ja tässä oli siis 35% ja suurin vastuu nimenomaan, niin kuin, tai suurin äänimäärä, jos näin sanotaan, hallituksella. No sitten tietenkin niin kuin yrittäjävetoisessa yhtiössä niin omistaja, hallituksen puheenjohtaja ja toimitusjohtaja on hyvin usein samassa persoonassa. Ja näin. Sitten taas laajemmin omistetuissa yhtiöissä niin tilanne on toinen, mutta niin mä olen niin ehdottomasti samaa mieltä, että oli minkälainen tahansa yhtiö, niin tämä niin rahoitettavuus ja rahoituksen hallinta niin, ja tuleva ja kassavirtojen hallinta, niin se pitäisi olla enemmän hallitusagendaa kuin mitä se on nykyään. Et siinä niin erittäin hyvä näkemys syntyi tästä. Nyt jos mietitään sitä tätä samaa rahoitettavuutta sieltä niin kuin pankin näkökulmasta, niin rahoittajathan reittaa nykyään yritykset. Ja mun mielestä niin sellainen hyvä kysymys on se, että kuinka moni tietää, että millä perusteella rahoittaja reittaa sun yrityksen. Sitä niin kuin ehkä kannattaa jossain rahoitusneuvottelussa kysyä. Pankit ei välttämättä niin kuin kerro ihan detaljoidusti sitä, koska se on heidän sitä omaa riskihallintaa, matematiikkaa, mutta niin kuin jollain perusteella, jossain niin kuin vaikka asuntotuotannossa tai asuntosijoittamisessa, niin esimerkiksi niillä sijainneilla saattaa olla hirveän iso asia. Jossain toisessa jutussa se on, varmasti kaikissa jutuissa se on se tuloksellisuus ja kassavirrallisuus, omavaraisuudella on tietty merkitys ja niin edelleen, mutta niin kuin, jotta ymmärtäisi niin kuin tärkeimmän kumppaninsa logiikkaa, niin olisi hyvä niin kuin käydä sellaista keskustelua, että millä perusteella sitä pidetään niin kuin hyvänä tai huonona, koska se auttaa myös siinä sen yhtiön kehittämisessä ja siinä, että rakennetaan sitä rahoitettavuutta, koska se on yhteistyötä. Ja sitten tullaankin niin kuin tavallaan siihen kysymykseen, että milläköhän tavoin tämmöistä niin kuin rahoittajakumppania niin pitäisi lähestyä. Ja niin kuin, silloin mä olin 90-luvulla pankkiiri ja silloin niin kuin, mulla oli niin kuin sellainen teoria, että mitä isompi yritys, niin sen helpompi niin kuin rahoittaa sitä ja se helpompi on asioida sen kanssa, koska siellä oli yleensä niitä ihmisiä, jotka niin kuin oli harjaantunut tekemään erilaisia laskelmia ja esityksiä. Ja tavallaan se niin kuin varmaan pitää siinä mielessä paikkansa edelleenkin, että niin kuin tämmöistä niin kuin taas niin kuin parikymmentä viimeistä vuotta niin kuin yrittäjänä yrityspuolella toimineena, niin oppinut sen, että niin kuin on hyvä valmistautua erittäin hyvin ja on niin kuin hyvä niin kuin miettiä ja esittää se niin kuin kirjallinen rahoituspyyntö siis kirjallisena sillä tavoin, että siinä on niin kuin muutamilla sivuilla kuvattu tarkkaan se, että mistä bisneksestä on kysymys ja ketä me ollaan ja tavallaan sitten niin kuin nimenomaan nämä menneen analysoinnit, mutta sitten tulevat kassavirrat,
riskienhallinta mielessä, mitä jos pohdintaa, ja sitten tavallaan tässä kumppanuusmielessä se, että miten tämmöinen rahoitustarve ratkaistaan, että mitä meillä on itsellä, mitä me tarvitaan niin kuin vaikkapa pankista ja mitä jostain muualta, vaikkapa takauksia tai muuta. Ja näissä niin kuin meidän yhtiöissä niin me käydään tällaista keskustelua siis niin kuin koko ajan. Pyöritetään näitä asioita läpi, jos ei viikoittain, niin vähintään kuukausittain. Ja kaikki kulminoituu aina niin kuin tuohon, mikä tuossa lopussa lukee, että laskelmat, mitä tehdään, niin osoittaa, että pystytään maksamaan se luotto korkoineen takaisin liiketoiminnan kassavirralla. Ja jos taas olisi niin, että ne omat laskelmat alkaisi näyttää siltä, että ollaanpas tiukalla, niin silloinhan niin tietysti niin kuin on niin kuin oman itsensä kannalta tärkeää pysähtyä ja miettiä sitä, että mitä kohtaa muutetaan, jotta homma pelittäisi. Mutta vielä niin kuin tästä kysymyksestä, niin kuin, että niin kuin sanoin sitä, että rahoittaja on tärkein kumppani, niin tämä on ehkä vielä vähän perustelematta, että miksi. Kumppanille niin kuin vaihtoehto olisi tavallaan sellainen kertakauppias. Se, että vähän niin kuin kilpailutetaan rahoitus ja otetaan sieltä, mistä se milloinkin on niin kuin edullisinta. Ja se on niin kuin täysin mahdollista. Jotkut tekee, niin jotkut tekee onnistuneesti. Mä en ole niin kuin nyt 20 vuotta tässä niin kuin pöydän niin kuin täällä yrityksen puolella toimineena, niin mä en ole koskaan nähnyt sitä kauhean järkevänä. Oikeastaan niin kuin muutamasta syystä. Yksi syy on se, että mitä niin kuin parempi ja pidempi yhteistyö saavutetaan, niin sitä niin kuin pienemmäksi se kitka muodostuu. On niin kuin äärimmäisen helppo niin kuin 17 kerran samalla kokoonpanolla pohtia ja ratkoa jotain rahoituskysymystä. Siinä on niin kuin arvoa, siinä on niin kuin tämmöistä inhimillistä pääomaa sen rahapääoman lisäksi. No sitten toinen asia, niin vaikeat tilanteet. Siinä vaiheessa, kun tulee joku kriisi, joku Kreikan velkakriisi tai mikä tahansa kriisi, ja niin kuin pankkien luotonantokyky heikkenee, niin siinä vaiheessa jokainen pankki priorisoi erittäin vahvasti omat asiakkaansa. Ja siinä vaiheessa on tärkeää, että on se kumppanuussuhde olemassa. Koska silloin, niin kuin, jos hyvinä hetkinä pelataan yhteen, niin on todennäköisempää, että huononakin löydetään yhteinen lanka. Ja sitten on ehkä myös niin kuin sellainen juttu, että pankin vaihtaminen, rahoittajan vaihtaminen on äärimmäisen iso ja työläs operaatio, eikä välttämättä aina johda ollenkaan parempaan ratkaisuun. Yhdessä meidän yhtiössä tuli sellainen tilanne, että me vuonna 2013 tehtiin tämmöinen operaatio, jossa niin kuin päärahoittaja vaihtui. Se aloitettiin tammikuussa ja loppui joulukuussa. Se oli vuoden mittainen projekti ja erittäin niin kuin työläs ja seikkaperäinen juttu. Mutta niin kuin tavallaan näistä syistä johtuen mun mielestä kumppani. Ja ei kertakauppias, vaan kumppani. Ja silloin niin kuin, kun pankki ei halua rahoittaa, niin silloinhan niin kuin kertakauppias niin kuin, vähän niin kuin ottaa nokkiinsa ja että mikä siinä on, mutta taas niin kuin kumppani ajattelee sen sillä, että no katsotaan, että löydetäänkö yhteinen, yritetään löytää ratkaisu ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja tavallaan niin kuin tällä kumppanistrategialla jos yrityksen rahoitusstrategia on tällainen kumppanistrategia, niin silloin tavallaan se pyrkii myös varmistamaan sen koko ajan, että se on myös sille niin kuin rahoittajalle mielekäs. Että se on paitsi rahoitettava yrityksenä, mutta se on myös kannattavaa sille rahoittajalle. Koska ainoastaan silloin se sun rahoittajasti on kiinnostunut susta ja haluaa kehittää sitä yhteistyötä. Et niin kuin, itse asiassa, mä en tiedä, onko tämä nyt tyhmästi sanottu, mutta niin kuin, mä en muista 20 vuoteen koskaan yrittäneeni niin sanotusti vinguttaa alhaisinta marginaalia jostain lainasta, vaikka varmaan olisin niin kuin ikään kuin omalla taustalla osannut sen, mutta on aina pitänyt tärkeämpänä sitä, että niin kuin me halutaan tehdä yhdessä vielä se seuraavakin hanke, ja silloin sen pitää olla molemmille kannattavaa. Eli tavallaan niin kuin tästä rahoituksesta ja rahoitettavuudesta niin kuin yhteenvetona, niin tässä oli nyt muutama sellainen tärkeä asia. Ensimmäinen oli tämä liiketoimintamalli.
se, että se on omille resursseille sopiva. Kaikki ei voi olla niin kuin vaikkapa kiinteistösijoittajia, mutta melkein kuka tahansa voi toimia kiinteistökonsulttina. Ja se pitää löytää se kulloinkin omalle resurssille sopiva bisnesmalli, missä oma osaaminen ja pääoman tarve osuu kohdalleen. Sitten on nämä ennustettavat kassavirrat, joka on tullut tässä joka kohdassa sekä niin kuin rahoitettavuuden näkökulmasta että toiminnan jatkuvuuden kannalta. Ja sitten niin kuin tämä ehkä niin kuin mun mielestä niin kuin yksi ehkä jopa tärkein kysymys, niin että jos niin kuin, mä olisin hirveän iloinen, jos vaikkapa yksi henkilö keksisi tässä alkuvuonna sen nyt tässä tilanteessa mukana olevista, että miten hän pystyy tekemään rahoituksesta itsellensä ja yrityksellensä kilpailuedun. Tekemään jotain sellaista, joka joko niin kuin pelastaa vähän huonossa kunnossa olevan bisneksen, tai sitten miten hän rahoituksen kautta ja rahoitettavuuden kautta pystyy luomaan kasvua firmallensa. Ja sitten on tämä niin kuin älyttömän tärkeä rahoittajasuhde. Ja nämä on niin kuin ehkä ne olennaiset yhteenvedot tässä. Tätä tausta vielä, mistä mä puhun, niin kuin tämä meidän Investors House, niin me on niin kuin tehty niin kuin tosi paljon rahoituksia itsellemme. Me on nyt myös niin kuin sitten vähän niin kuin oman toiminnan ohessa tehty muille myös tämmöisiä niin kuin ennen kaikkea vieraan pääoman hankintaa. Meiltä on niin kuin kysytty, että voitteko te auttaa meitä tuommoisessa tai muuta. Ja me tehdään aina silloin tällöin sitä, ja jos niin kuin joku on kiinnostunut, niin me pystytään niin kuin tekemään joitakin, ei kauhean monia tällä hetkellä, niin kuin, mutta joitakin pystytään auttamaan, jos niin kuin rahoituksen järjestelyssä, jos on sellaisia tilanteita, että omistaja tai johto haluaa parantaa rahoitettavuutta tai järjestellä lainasalkkua tai luoda jotain uusia liiketoimintoja, joihin tarvitaan rahoitusta. Ja näin. Mutta hei, aika taitaa olla täyselle jopa ylitetty, niin mä kiitän mielenkiinnosta ja tietysti jos on jotain kysymyksiä, kommentteja, niin mielellään kommentoin, että onko Heidi, kuinka toimitaan? Joo, otetaan vaan tässä vielä pari minuuttia aikaa, niin otetaan vaan sieltä joku kyssäri ja kommentti. Sitten täällä on tullut kysymys kirjallisesti, että miten näet Finnveran roolin rahoituksen järjestäjänä? Siis Finnvera on niin kuin monessa tapauksessa erittäinkin merkityksellinen. Se Finnveran takaukset auttaa monia tahoja eteenpäin. Finnveran toimitusjohtaja usein sanoo, että Finnvera on yhtiö, joka pyrkii tekemään itsestään tarpeettoman, jolla se niin kuin koittaa sanoa sitä asiaa, että yritykset voisivat kehittyä sillä tavoin, että ne ei enää tarvitsisi Finnveran palveluita. Mutta totta kai Finnveran niin kuin toimintaan liittyy myös tiettyä niin kuin haastetta. Jos miettii tätä konkreettisena tätä koronatilannetta, mikä oli viime keväänä, niin tämä ei ole kritiikkiä niin kuin Finnveralle, mutta vaan enemmänkin niin kuin ehkä siihen niin kuin poliittisen päätöksenteon suuntaan, että se keväällä lanseerattu ajatus, että Finnvera takaa ja pankit jakaa, niin se on niin kuin täysin kuollut ajatus, että eihän se niin voi toimia, koska niin kuin tässäkin tänään on puhuttu, niin nimenomaan ne tulevat kassavirrat ratkaisee pankin kannalta sen rahoituksen, että se ei auta kauheasti, vaikka siellä olisi niin kuin Finnveran vuoren kokoinen takaus siellä takana, niin mutta totta kai niin kuin suomalaisessa rahoituskentässä Finnveralla on iso rooli. Mekin on joskus käytetty ja ollut mahdollisuus käyttää Finnveran instrumentteja. Yes, kiitoksia. Sitten muita kirjallisia kysymyksiä tuossa ei näytä olevan, mutta siellä on Pia Österlundilla käsi pystyssä. Ole hyvä, Pia. Aktivoi omaa mikrofonisi sieltä mikrofonikuvakkeesta vielä, jos haluat kysyä. Joo. Eli on tosiaan niin Österlundin Pia Satakunnan yrittäjistä, vastaa meillä omistajanvaihdos eli yrityskauppaneuvonnasta, ja mun mielestä tässä oli äärimmäisen hyviä
niin kuin nuo case-esimerkit ja yrityskauppahan on nopein tie kasvuun ja mun mielestä nuo esimerkit, mitä Petri tuossa esitti, oli erinomaisia, että olen erittäin tyytyväinen tähän koulutukseen. Onneksi osallistuin. Kiitos Petri. Kiitos kovasti. Otetaan vielä yksi kirjallinen kysymys tuossa on, että mitä tarkoittaa reaalikorko? Mitä tarkoittaa reaalikorko? Joo, reaalikorko on tavallaan koron ja inflaation välinen ero, että jos korko on 1% ja inflaatio on 2%, niin reaalikorko on -1%. Eli tavallaan niin kuin kannattaa ostaa vaikka, jos vaikka olisi inflaatio, joka puskisi niin kuin asuntojen hintoja ylöspäin, niin pienellä korolla kannattaa rahoittaa vaikka koko asunnon osto, koska asunnon arvo nousee enemmän kuin rahan hinta on. Että negatiivinen reaalikorko on niin kuin tämän hetken tilanne ja sellaisena niin kuin poikkeuksellinenkin maailmanhistoriassa. Viimeksi oli 70-luvulla. Yleensä reaalikorko on niin kuin selvästikin positiivinen. Yes. Aika on täynnä, niin lopetellaan tältä päivältä. Kiitos mielenkiinnosta kovasti ja oikein hyvää vuoden alkuun kaikille. Kiitos Petri lämpimästi myöskin tältä meidän puolesta, että olit pitämässä tämän päivän koulutusta ja kiitokset kaikille osallistujille myöskin, että olitte mukana. Petrin kanssa jatketaan aiheella tämä jokaisen pitäisi tietää yrityksensä arvosta ja myyntikunnosta 9. päivä helmikuuta, eli tuommoisen noin kuukauden päästä. Sinne siis ilmoittautumaan. Tämäkin koulutus löytyy tuolta yrittäjät.fi kautta koulutuskalenterista. Ja sitten vielä maaliskuussa on tuo pörssivalmennuksen 3. kausi, niin siitä vielä myöskin sitten webinaari, jos pörssiin haluaa yrityksensä viedä. Toivottelemme täältä oikein mahtavaa päivän jatkoa kaikille ja oikein hyvää alkanutta vuotta. Kiitos, moi moi! Kiitos, moi!